Kuinka Olutpostin Eetsette-applikaatiota käytetään? Käydään läpi kaikki sovelluksen ominaisuudet ja kuinka niitä käytetään. Ensinnäkin, mistä sen saa? Sovelluksen saa iPhoneiin tai Androidiin ihan normaalisti puhelimesi sovelluskaupasta hakemalla Olutpostia. Sitä voi käyttää myös selaimella, mihin pääsee olutposti.fi-sivulla klikkaamalla Luen näköislehtiä. Kun sovellus on ladattu, lehtiä pääsee lukemaan kirjautumalla sisään. Jos yrität lukea lehteä kirjautumatta, se pyytää kirjautumaan. Ensimmäisessä näkymässä näet uusimman lehden sekä aikaisemmat numerot sekä etukuponkivihkosen. Ennen kuin menemme itse e-lehteen, katsotaan alavalikkoa. Etusivulle pääsee aina takaisin talokuvakkeista alareunassa. Valikossa seuraavana on suurennuslasi, mistä näet kaikki julkaisut julkaisujärjestyksessä. Keskimmäisestä kuvakkeesta löytyy oma sisältö, jonne voit tallentaa haluamasi sisällöt. Tallentamiasi sisältöjä voit lukea myös ilman nettiyhteyttä. Toiseksi viimeinen kuvake vie verkkosivulle, mistä löydät viimeisimmät uutiset päivittäin. Viimeisestä rataskuvakkeesta pääsee asetuksiin, josta voit käydä esimerkiksi antamassa sovellukselle 5 tähteä. Tutustutaan nyt itse e-lehteen. Eli mennään takaisin alkuun ja klikataan lehden kantta. Voit valita joko sivukohtaisen näkymän tai poimia haluamasi sivun luettavaksi monivalintavalikosta. Pääset etenemään joko swipeaamalla tai nuolinäppäimillä. Mainoksista pääsee suoraan mainostajan sivulle. Kun valitset haluamasi artikkelin, klikkaa sitä ja lue. Tällä tavalla teksti vierittyy helposti luettavaksi, ja esimerkiksi tekstiin lisätyt videot voi katsoa suoraan sovelluksesta. Voit myös kuunnella artikkelin play-painiketta klikaten. En ole rakentanut uraa, vaan antanut itselleni aikaa katsoa, mikä kiinnostaa. Lukunopeuden säätö on oikeassa alakulmassa. Yläkulman AA antaa sinun muuttaa muun muassa kirjasin kokoa, fontteja sekä muita ominaisuuksia. Oikean yläkulman valikosta näet kaikki artikkelit. Etusivulla on myös etukortteja, joita näyttämällä kussakin paikassa saat eri etuja. Iloisia lukuhetkiä!